olemme risteyskohdassa. Seuraavan 10 vuoden aikana niillä toimilla, mitä tulemme tekemään, niin ratkeaa se, että kumpaa kahdesta polusta lähdemme seuraamaan. Toinen polku on se, että sopeudumme elämään ilmastonmuutoksen aikaa sellaisessa maailmassa, jossa maapallon keskilämpötila on noussut vähintään 3 astetta esiteollisesta ajasta lähtien. Se toinen polku on se, että olemme onnistuneet luopumaan fossiilista polttoaineista ja siinä yhteydessä mobilisoineet suunnattomia rahasummia, ainakin 100 triljoonaa, vai pitääkö nykyään sanoa biljoonaa, eli 100 000 miljardia ilmastokriisin ja muiden kestävyyshaasteiden ratkaisuun. Tämä ensimmäinen polku on oikeastaan eksistentiaalinen riski, jonka me otamme. Tämä toinen polku on muutospolku. Siihen liittyy paljon muutosriskejä ja myös sellaisia tilanteita, joissa saavutetuista eduista joutuu luopumaan. Kumpikaan polku ei ole helppo, mutta nämä ovat ne vaihtoehdot. Olemme toisen maailmansodan jälkeen olleet äärimmäisen menestyksekkäitä tällaisilla sosioekonomisilla mittareilla mitattuna. Terveydenhuolto, koulutus, elintaso, kaikki ovat nousseet ihan mielettömässä mittakaavassa. Tämä muutos on tapahtunut isolla hinnalla. Maksamme isoa hintaa siitä kautta, että ekosysteemipalveluita on tuhottu myös ennennäkemättömässä määrin. Tietyllä tavalla olemme eläneet velaksi luonnon kustannuksella. Tietyllä tavalla tämä tilanne on paradoksaalinen, että me ollaan voittamassa tämä sota, mutta se sota on sitä, että olemme onnistumassa tuhoamaan sen ainoan elämän ylläpitojärjestelmän, joka meillä on. Olen ollut näissä hommissa kohta 30 vuotta. Valmistuin 1992 vuotena, jolloin pidettiin myös Earth Summit Riossa. Siinä kokouksessa kestävän kehityksen käsite tällainen laajalle yleisölle ehkä kunnolla ensimmäisen kerran lanseerattiin. Ja jo silloin tiedettiin kaikki nämä haasteet, ainakin niin kuin pääosin, että meillä on ilmastonmuutos, meillä on lajikato, meillä on kasvavaa epätasa-arvoa ja niin edelleen. Ja kestävän kehityksen perushaasteet on tiedetty jo pitkään. Ja tiedättekö mitä, kun 30 vuotta vatuloi ja viivyttelee, niin sitten jossain vaiheessa alkaa tulemaan kiire, että ne hommat laitetaan kuntoon. Ja me ollaan juuri nyt siinä tilanteessa. Tässä on vielä semmoinen 10 vuoden aikaikkuna, että näitä hommia ja kehityskulkuja, epäkestäviä polkuja voidaan kääntää sellaiseen suuntaan, että ihmiskunnalla on vielä valoisa tulevaisuus. Itse asiassa tämä vuosi 2020 on varsin erikoinen ollut ja tulee jatkossakin olemaan yhdenlainen tällainen niin kuin murroskohta. Koronapandemia tulee pudottamaan globaaleja kasvihuonekaasupäästöjä 4–7% riippuen siitä, miten tämä loppuvuoden aika nyt tässä kuluu. Ja toisaalta on arvioitu, että meidän pitäisi joka vuosi vähentää globaaleja hiilidioksidipäästöjä 5%, jotta pääsisimme tällaiselle Pariisin ilmastosopimuksen viitoittamalle polulle, jossa ilmastonmuutoksen aiheuttama eksistentiaalinen riski ihmiskunnalle olisi riittävän alhainen. Eli tällainen koronakriisi joka vuosi mittakaavana on se, minkälaiseen muutokseen meidän pitäisi kollektiivisesti pystyä. Ei tietenkään mikään helppo tehtävä. Ja tosiaan tämä lista jatkuu. Me ei olla ratkaisemassa vain ilmastokriisiä. Meillä on biodiversiteettikriisi, meillä on tämä lajikato, meillä on vesipula monissa paikoin maailmaa. Olemme ratkaisemassa systeemistä ongelmaa. Ja systeemistä ongelmaa ei pysty ratkaisemaan muuta kuin systeemisellä tasolla. Pitää ymmärtää näiden eri asioiden haasteiden väliset kytkökset ja hyväksyä se, että me joudumme epävarmuudessa tekemään päätöksiä, jotka toivottavasti kuitenkin on tieteellisen tiedon viitoittamia. Tavalla tai toisella meidän on pystyttävä katkaisemaan se polkuriippuvuus, jotta tämä teollinen, kestämätön toimintamalli meille on aiheuttanut. Miten
tämmöinen systeeminen murros sitten saadaan aikaiseksi. Mä annan teille 4 tämmöistä osviittaa, joiden mukaan pitäisi lähteä toimimaan. Ensimmäiseksi antroposeeni, eli geologinen ihmisen aika, tulisi ottaa päätöksenteon pohjaksi. Ihmisen toiminnan vaikutus luonnonsysteemiin on nykytilanteessa jo niin suuri, että sen olisi oltava päätöksenteossa se ensimmäinen kriteeri, jota katsotaan. Ei paljonko bruttokansantuote kasvaa, ei se, että säilyykö hyvinvointivaltio tai jotain muuta, sinänsä tärkeitä asioita. Ainoastaan sillä tavalla, että lähdemme miettimään planeettarajojen sisällä pysymistä, niin voimme selvitä näistä edessä olevista haasteista. Toiseksi, yhteistyötä vaaditaan ihan toisella tavalla yli rajojen kuin mitä tähän asti on nähty. Tämä ei ole vain hallitusten lainsäädännön asia. Tämä ei ole vain yritysten ja tuotantojärjestelmän asia. Tämä ei ole vain kuluttajien ja kansalaisten asia. Tämä on kaikkien asia ja kaikkien pitää pystyä toimimaan yhdessä samaan suuntaan. Huolimatta siitä, että nykymaailmassa on aivan selvää, että on myös kilpaileva vastavoima, joka haluaa, että tämän tyyppiset asiat eivät edisty. Eli tässä kilpailevien sosiaalisten blokkien tilanteissa siitä huolimatta yhteistyöllä pitäisi pystyä menemään oikeaan suuntaan. Kolmanneksi tarvitsemme uudenlaista oppimista. Meidän pitää oppia transformatiivisia tai tällaisia muutoskykyjä, joita tyypillisesti ei niin tällaisessa muodollisessa koulutusjärjestelmässä kuin nykyisessä työelämässä kovinkaan systemaattisesti opeteta. Miten pystymme ennakoimaan tulevaisuutta paljon strategisemmalla tavalla ja kunnioittamaan sitä, mikä on meille todellisuudessa tärkeää? Tämän tyyppistä oppimista tarvitaan kaikilla yhteiskunnan rintamilla ja nopeasti. Ja neljänneksi, meidän pitää ymmärtää meitä itseämme paremmin. Meillä on ristiriitaisia rooleja ja rooliodotuksia. Me on työelämää, opiskelua, perhettä, kavereita, lapsia, vanhempia. Näihin hyvinkin todennäköisesti nykymaailmassa liittyy sellaisia ratkaisemattomia tavoitekonflikteja, joita ei vaan yksinkertaisesti ja helposti pysty ratkaisemaan. Ja jotenkin kuitenkin meidän tällaisessakin ristialkossa yksilöinä on pystyttävä luomimaan eteenpäin. Nämä kaikki 4 tasoa, kun otetaan käyttöön, niin alamme kyllä lähestyä sitä kestävyysmurroksen ratkaisuja tarjoavaa polkua. Tietenkään tämä ei ole mikään helppo tehtävä. Näiden ristiriitojen tai paradoksien lista on todella pitkä. Se ei ole pelkästään fossiiliset polttoaineet. Se on teollisen mittakaavan lihansyönti, johon olemme tottuneet. Se on lannoitteet ja kasvintorjunta-aineet maataloudessa. Se on mikromuovit, yhteiskunnan tarjoamat tukiaiset, perversit tukiaiset sellaiselle luontoa tuhoavalle toiminnalle, jonka kaikki tietävät, että tällainen toiminta ei ole pidemmän päälle järkevää. Se on kasvavaa epätasa-arvoa tai resurssien epätasaisempaa jakamista valtioiden tasolla ja valtioiden välillä. Se on jopa, voidaan sanoa, että se on orjuutta. Orjia on tällä hetkellä maailmassa enemmän kuin koskaan aikaisemmin, enemmän kuin esimerkiksi silloin, kun orjakauppa oli parhaimmillaan Afrikasta Amerikkaan. Totta kai maailmassa on tällä hetkellä paljon enemmän ihmisiä kuin silloin, mutta absoluuttinen orjien lukumäärä tällä hetkellä maailmassa on suurempi kuin siihen aikaan. Eikä pidä unohtaa statussymboleita. Tällä hetkellä menestyksen mittari vielä turhan usein on iso auto ja hieno talo hienolla paikalla ja kalliit lomamatkat ja erilaiset hilavitkuttimet, joita sitten sillä ylimääräisellä rahalla voi hankkia. Jotenkin meidän kulttuurin ydintä pitäisi pystyä muuttamaan se, mikä tässä oikeasti on tavoittelemisen arvosta. Meidän tarvitsee muuttaa kaikkia yhteiskunnan instituutioita. Se ei ole vain se, että tehdään
uudenlaisia lakeja tai poliittinen systeemi muuttuu tai että koulutusjärjestelmä muuttuu ja opimme uudenlaisia taitoja. Tarvii myös esimerkiksi median muuttua, tarvii meidän arvostuksen, minkälaista identiteettiä itsellemme rakennamme muuttua. Ja kaiken tämän muutoksen pitäisi olla tapahtua tietyllä tavalla samanaikaisesti ja yhtä nopeasti. Ei riitä, että jokin näistä asioista muuttuu, vaan kaikkien näiden asioiden pitää muuttua ja suhteellisen nopeasti. 10 vuotta tällaisessa systeemissä muutoksessa on varsin lyhyt aika. Ja ehkä utopistinen ajatus, kaiken tämän olisi kiva vielä tapahtua demokraattisesti, että kuulemme kaikki äänet ja pystymme kaikki näkökulmat ottamaan huomioon.